Mä itse olen koulutukseltani biologiaopettaja eli biologi ja se Sprout-nimi jo Itu Verso, niin mun mielestä se kuvaa hyvistä laitetta. Kun mä menen tonne luokkaan seuraamaan opetusta ja oppimista, niin sen näkee, miten se tavallaan innostaa oppilaita ja oppilaat lähtee niin kuin siihen oppimisen kasvuun mukaan. Että mä näen siinä tosi paljon hyviä puolia. Meillä on ollut se kone tuommoisen 4 kuukautta ja oppilaat aika vapaasti päässyt kokeilemaan sitä. Me ollaan tehty se kosketustaso periaatteessa, joka on semmoinen niin kuin A4 kokoinen tabletti, niin se on hyvin kätevä esimerkiksi kollaasitöiden tekemiseen. Eli kuvaamataidossa ollaan päästy tekemään erilaisia hahmoja, maalattu taustoja ja sitten skannattu ne Sproutilla ja niitä voi venyttää, vanuttaa, yhdistää, pyörittää siinä. Sanotaan näin, että se on vain työkaluna, että on 2 isoa kosketusnäyttöä, mitä käyttää, isot mallinnuspinnat, niin se on huomattavasti käytännöllisempi kuin pienkokoinen tabletti. Sitten me ollaan oppilaiden kanssa tehty jonkun verran, siinä on pyörivä alusta, millä pystyy ottamaan 3-ulotteisia kuvia sitten, kun meillä on pienoismalliharrastajia tuossa luokalla. Sitten on semmoisia oppilaita, joilla on esimerkiksi näitä RC-autoja tai muita, niin semmoisiin pystyy niin kuin mallintamaan, eli kuvaamaan esimerkiksi RC-autosta jonkun palasen ja sitten ottamaan sen sinne suunnitteluohjelman puolelle ja katsomaan, että hei, että tuohon jos laitetaan merkitään viemillereijät, niin siihen saa vaikka ledit. Kyllä siellä semmoisia niin kuin suuria oivaltamisen hetkiä on ollut sitten, kun oppilailla on ollut ne itse tekemät muovikappaleet on ollut käsissä, että hei, että mä tein ton noin. Ja kyllä siellä naapuriluokankin oppilaat on käynyt hämmästelemässä. Saa niinku itse suunnitella vaikka dinosauruksen ja sitten sen saa niinku 3D:nä, niin sit se on kivaa. Tai sit kun voi esimerkiksi tulostaa kaikki värikkäitä kuvia. No mä oon tehnyt tämmöisen animaation. Otetaan tuolta noita piirrettyjä juttuja ja sitten toi tausta ja sitten vaan liikutellaan niitä tälleen. Vaikka se on semmoista pientä puuhastelua ja leikkiä kuitenkin täällä vielä, niin siitä on erittäin suurta hyötyä oppilaille tulevaisuudessa. Se oppilaista välittyvä ilo, oppimisen riemu ja motivaatio oppimiseen, joka nykyisin on vähän kadoksissa, se on silmiinpistävää tässä luokassa.